Keskimaan lentokentällä. Te trollaatte nyt. Lähti kolmella kaksi autollista pois eteläänpäin. Tää on vitsi. Niillä kaikilla on rinkit mukaan. Mä en tiedä, miksi ne ampui Jarkon tonne noin. Tää on vitsi, tää on vitsi. Ytymässä oli vitsi. Nyt Kontio, rauhoitut. Mä oon paniikissa, jalat heiluu. Onks tää nyt trolli? Tu sä olet yks vitun vihreä trolli. Hei, nyt sun pitää oikeesti rauhoittua. Ihan tyyväks mä lähden ampuun näitä homoja vittu. Mä oon mukana. No niin, onks meitä muita? Minne? No niin, hyvä. Etäin. Minkälaista auto niillä oli? Se on se vitun... Vitun B1, se vitun... B1, mä en tiedä mikä vitun väri, se on semmonen sininen vitun kirkas viilahtava. Ei ollu mitään valkoista autoa, joku... Sitten on valkoinen Ferrari. Okei, okay, ne meni armeijalueelle, Armeijalueelle meni kumpikin auto. Justiin äsken mun ohi. Okei. Okay. Mun täytyy käydä tankkaa. Joo, kummakin meni armeijalueelle, ne tuli mun vastaan, ne meni armeijalueelle kummakin auto. Ampu! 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 Oee. Yks tippu! Sä elos vielä. Hahaha. Mikä tilanne? Mikä tilanne? Haloo? No vittu hyvä, että se paskina varmaan hyytyy jo vittu. Lähetään Bahamalle, kun se on auki. No hei, lähetään Bahamalle. Se ei ole. Joo, oli trolli. Mut ne meni oikeesti armeijan alueelle.